sivussa loukkaantumista takia, mutta nyt siis tämä ottelu on mieleen uran 47. ottelu, kun Lukas Kauppa laukoo! Ja juuri kun pääsin sanomasta, ilmiömäisellä potkutekniikalla varustettu Lukas Kaufman niittaa kauden ensimmäisen liigamaalinsa ja PK35 Vantaa siirtyy. Ja boksiin. Rahimin pudotus. Kaufman päättää ampua suoraan ja todella kauniisti ampuukin. Takatolpan kautta palloreppuun ja Honka johtaa. Äijälä lähtee ohittamaan Joni Ahoa. Pystyy pelaamaan pallon takapiston. Siihen ei kerti listaa. Se tulee Kaufman ja maali! Jopa Pasi Pihamaa innostuu penkin edessä. Onnen hyppyi. Kotiyleisö vaatii vapaa potkua, sitä ei tule. Honka hyökkää, Kaufman nää. Pääsee laukumaan ja laukoo pallon kauniisti maaliin. Lukas Kaufman. 10 metriä, joten ostan kyllä ainakin itse tämän alle meidän tuomion. Kaufman ei jää sitä harmittelemaan, vaan ampuu sitten vapaa potkusta 2-0 maalin. Kun erikoistilanne. Ja Kaufman ampuu kotiyleisöön. Kaufman ulkokautta vai? Siltä hyvän näköinen vapari ja on hyvä vapari ja sinnehän se menee. Suoraan tinttaamaan tuon keskitykseen. Nyt on Kaufmanilla paljon tilaa. Kaufman siitä lähtee kova matala pallo maalissa. Kaufman ottaa sen oikealla alas. Jos olisi vähän parempi toimisi vasuri, niin siinä olisi paikka. Ja sitten velko. Tässä olisi Aho. Pallo kuitenkin siihen Kaufmanille. Kaufmanilla olisi jo keskityspaikka. Keskitys lähtee ihan hyvä. Se on ja siellä on 2-0. Siellä on Aleksi Ristola ja tällä kertaa mies maaliteossa onnistuu aivan vapaana. On siellä. Korjataan sen verran, että on kyllä veteli siellä vasemmalla laidalla. Winchester tuonne ihan kärkeen tulee ja oikealla lailla sitten 6 Saku Kvist. Ja vielä kärjessä peli ajoissa. Hyvä keskitys tulee ja kyllä on upea maali. Natsi Kuutsi siirtää PK:lle 2-0 jo. Antti Munukan pilli soi. Lukas Kaufman pallon takana. On sen käsi pystyssä. Se on omille pelaajille merkki. Kaufmanin kierteinen pallo. Se tulee taka-alueelle. Siellä on täysin vapaana. Lauta siirtyy. Käsi pystyssä Kaufman. Ja nyt tulee vaarallisen näköinen. Ja siinä on kaksi. Tettava takaisku Ilvekselle. Työkespan häviikän kouklaussa. Pongan kulmapotku, se tulee sinne aivan pilkun tuntumaan. Ja joukkue on myös tehnyt erikoistilanne maali. Kaufmanin nosto taka-alueelle, siellä on Ivanov vapaana. Vaan ensin tulee tämä Hongan kulma ja siellä ollaan kulmalipulla kädet pystyssä. 10 sormea kohden taivasta ja sieltä tulee kierteinen kohden maali. Ja siinä tulee hyvä pusku ja myös. Ja sinne se tulee maalille ja lukema. Vastassa on Kiiton Isakson. Kaufman. Viljesku kantamassa painetta. Hieman nappaa oikealla kädellään kiinni. Jakaa laittaan. Lukas Kaufman. Kaufman leikkaa keskustaan. Hyvä syöttö Junes Rahimi. Kaufmanille. Kaufman rauhoittaa pallo keskelle Erbasille. Sitten Kaufman sinne väliin hakee Kanchille ja siinä on kannattaja katsomo on ollut täysin hiljaa. Sieltä ei ole kuulunut yhtään mitään. Nyt tulee sitten Borjas. Borjas ei ole paitsi, jossa Borjas ohittaa siinä ja viskoo. El Amrani. Kaufman vähän samantapainen pystysyöttö jälleen kuin hetki aiemmin. Ja lepäsi Honka nopea riistoon ja nyt tulee Kaufman vaarallisen oloisesti. Kaufmanin vasurin paikka, sieltä lähtee laukaus ja hieman menee yli. Perovuo yrittää näppärästi kanta päällä jatkaa. Tapahtuu sinne se. Virhe hoi Lukas Kaufman! Kine koi peineen välissä. Martin. Kaufman näppärästi ohittaa siinä taivon ja sitten laukauspaikka ja laukaus lähtee. Keskikenttäpelaajien välillä tullaan tänään näkemään vaihtoja. Mitä tekee nyt Rahimi? Pujottelee lähes koko vetän läpi! Ja tässä on vielä Lukas Kaufmanin paikka ylärivassa kila! Ja sitten on Kaufmanin paikka ja punaisen kortin. Ja se on tätä pelin kuvaa muuttanut luonnollisesti aivan valtavasti. Kaufman, matala pallo siihen! Martin. Mombilo liukastelee, Kaufman pääsee keskittämään, sitten Kanchi! Ervas lähtee pujottelemaan, pelaa pallo takaisin laitaan Kaufman, jolla on tilaisuus keskittää. Kaufmanin keskityspallo, se tulee Korhoselle. Kaufman. Kaufman.
ei pääse nyt leikkaamaan siihen keskelle. Samalla tavalla Kaufman kuitenkin edelleen pallossa. Nyt tulee jälleen Kaufman. Lähtee otsannut joukkuetta ennen tätä ottelua. Kun Honka tulee, Kaufman nää. Jälleen palloa sen linjaan nää. Työmeriä jälleen. Kaloi pelaa Kaufmanille. Kaufman lähtee haastamaan. Tulee siinä rähmisestä ohi. Kaufman, hänellä jälleen tilaa keskittää. Kaufmanin pallo tulee sen. Martinia läpi. Tervas. Rauhallisesti laitaan Kaufmanille. Kaufman ohittaa siinä nätisti Sjöruusin. Ervas tulee hyvin tuohon tilanteeseen. Nappaa pallo Hongalle. Kaufman pystyy neppaamaan pallon. Maalin teossa nyt lähtee Ervasin vapaa potku. Kilpistyy kuitenkin muuriin. Sitten Diogo Tommasille ja Javi Ervasille tässä toisen jakson alkupuolella. Nyt Lukas Kaufman palloon. Kaufman väistää hyvin Tanskan taklauksen. Siirto viereen Nimli. Uusi maalia ja täysi pistepotti matkaa Mariahaminasta. Honka puolestaan hallitsi Rovaniemellä ottelua tilastojen valossa. Osin melko selkeästikin, mutta Rovaniemen palloseura nappasi 2-1 voiton. Ja Hongan edellisestä